Tiesitkö, että moni suomalainen maksaa puhelinliittymästään jopa satoja euroja liikaa vuodessa? Harva meistä tarkistaa liittymäehtojaan säännöllisesti, ja operaattoreiden tarjousviidakossa piilee usein ansoja, jotka nostavat kuukausilaskua huomaamatta. Jos et ole kilpailuttanut liittymääsi viime aikoina, saatat menettää rahaa joka kuukausi ilman, että edes tiedät sitä. Tässä videossa paljastamme, miten voit välttää tämän. Älyniksi-videolla vertailemme 4 suosittua matkapuhelinliittymää Suomessa ja paljastamme niiden todelliset kulut, niin näkyvät kuin piilotetutkin. Opit, miten tarjouskaudet, nopeuserot ja EU-datarajat vaikuttavat laskuusi, ja saat konkreettisia vinkkejä, joiden avulla voit säästää merkittävästi puhelinlaskussasi. Tavoitteenamme on varmistaa, että saat parhaan vastineen rahoillesi ja lompakkosi voi hyvin. Puhelinliittymien hinnoittelussa on 2 päätyyppiä kuluja: näkyvät ja piilokulut. Näkyvät kulut ovat ne kuukausimaksut, jotka näet suoraan mainoksissa ja laskussasi. Ne ovat usein houkuttelevia tarjoushintoja uusille asiakkaille. Piilokulut sen sijaan ovat vaikeammin havaittavissa, mutta voivat paisuttaa laskua yllättävästi. Ne voivat liittyä esimerkiksi tarjouskauden päättymiseen, jolloin hinta hyppää korkeammaksi normaalihinnaksi, tai EU-alueen datapaketin ylittymiseen. Ymmärtämällä nämä erot voit tehdä fiksumpia päätöksiä ja välttää ikäviä yllätyksiä puhelinlaskussa. Ensimmäisenä tarkastelemme Elisa Saunalahti huoleton 5G 1000 megabitin liittymää. Kuten nimestä voi päätellä, tämä liittymä tarjoaa huiman jopa 1000 megabitin sekuntinopeuden 5G-verkossa, mikä riittää vaativimpaankin käyttöön, kuten 4K-videoiden striimaamiseen ja pelaamiseen ilman viivettä. Kotimaassa data on rajatonta, ja EU- sekä ETA-alueilla voit käyttää 35 gigatavua kuukaudessa. Myös puhelut ja tekstiviestit ovat rajattomia sekä kotimaassa että EU- ja ETA-alueilla. Liittymän tarjoushinta on tyypillisesti 38 euroa ja 99 senttiä kuukaudessa 12 kuukauden ajan, jonka jälkeen hinta nousee 48 euroon ja 99 senttiin. Vaikka nopeus on huippuluokkaa, kannattaa huomioida tarjouskauden jälkeinen hinnanmuutos ja mahdollinen tarpeesi näin suurelle nopeudelle. Seuraavaksi tutustumme Telian rajaton 5G 600 megabitin liittymään. Tämä liittymä tarjoaa myös tehokkaan 5G-yhteyden, jonka nopeus on jopa 600 megabittiä sekunnissa. Tämäkin nopeus riittää valtaosalle käyttäjistä sujuvasti verkon selaamiseen, videopuheluihin ja suoratoistopalveluihin. Datan käyttö kotimaassa on rajatonta, ja EU- sekä ETA-alueella saat käyttöösi 37 gigatavua kuukaudessa, mikä on hieman enemmän kuin Elisan vastaavassa. Puhelut ja tekstiviestit sisältyvät pakettiin rajattomina molemmilla alueilla. Telian liittymän tarjoushinta on tyypillisesti 34 euroa ja 99 senttiä kuukaudessa 12 kuukauden ajan. Tämän jälkeen normaali kuukausihinta on 42 euroa ja 99 senttiä. Tämä on hyvä vaihtoehto, jos et tarvitse Elisan huippunopeutta, mutta arvostat silti nopeaa 5G-yhteyttä. Kolmantena esittelyssä on DNA:n rajaton 5G 600 megabitin liittymä. Kuten Teliankin tapauksessa, tämä liittymä tarjoaa jopa 600 megabitin sekuntinopeuden 5G-verkossa, mikä on erinomainen valinta monipuoliseen internetin käyttöön. DNA-liittymässä data on kotimaassa rajatonta, ja EU- sekä ETA-alueella datakatto on 34 gigatavua kuukaudessa. Rajattomat puhelut ja tekstiviestit kuuluvat pakettiin sekä kotimaassa että EU- ja ETA-alueella. DNA-liittymän tarjoushinta on usein markkinoiden kilpailukykyisimpiä, tyypillisesti 32 euroa ja 99 senttiä kuukaudessa 12 kuukauden ajan. Tarjouskauden jälkeen hinta nousee 42 euroon ja 99 senttiin.
Tämä vaihtoehto on erittäin houkutteleva hinnan ja nopeuden suhteen, jos 600 megabittiä riittää sinulle. Viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, on Moi Mobiilin rajaton Turbo. Tämä liittymä poikkeaa hieman muista, sillä se tarjoaa jopa 100 megabitin sekuntin nopeuden 4G-verkossa, mikä on monelle käyttäjälle täysin riittävä nopeus arkiaskareisiin, kuten sosiaaliseen mediaan, sähköpostien lukemiseen ja videoiden katseluun peruslaadulla. Moi Mobiili on tunnettu vakaasta hinnoittelustaan eikä tarjoa suuria alennuksia, mutta sen vakiintunut kuukausihinta on usein kilpailukykyinen pitkällä aikavälillä. Rajaton data on käytössä kotimaassa, ja EU- sekä ETA-alueella datakatto on 27 gigatavua kuukaudessa. Puhelut ja tekstiviestit ovat rajattomat kotimaassa. Moi Mobiilin hinta on tyypillisesti 25 € kuukaudessa. Tämä on erinomainen valinta, jos haluat ennustettavan hinnan ja riittävän nopeuden ilman 5G-verkkojen lisäkustannuksia. Kun vertailemme näitä 4 liittymävaihtoehtoa, nousee esiin selkeitä eroja sekä hinnoittelussa että ominaisuuksissa. Kuten näette, kuukausihinnat vaihtelevat merkittävästi, ja suurin ero syntyy yleensä tarjouskauden päättymisen jälkeen. Moi Mobiilin edullinen ja vakaa 25 € hinta erottuu edukseen, jos nopeusvaatimuksesi eivät ole kaikista korkeimpia. Sen sijaan Elisan 1000 megabitin liittymä on hintavin tarjous aikana ja myös sen jälkeen, mutta tarjoaa myös markkinoiden nopeimman yhteyden. On tärkeää miettiä omaa käyttötarvetta. Tarvitsetko todella huippunopeaa 5G-yhteyttä, vai riittäisikö edullisempi ja hitaampi vaihtoehto? Matkapuhelinliittymämarkkinoilla piilee useita ansoja, joihin kuluttajat helposti lankeavat. Yleisin riskitekijä on tarjouskauden päättyminen. Monien liittymien houkutteleva hinta on voimassa vain rajoitetun ajan, esimerkiksi 12 tai 24 kuukautta. Tämän jälkeen hinta nousee automaattisesti normaalihintaan, ja jos et ole tarkkana, maksat huomaamattasi kymmeniä euroja liikaa kuukaudessa. Toinen yleinen sudenkuoppa on EU- ja ETA-alueen datakatto. Vaikka liittymäsi olisi kotimaassa rajaton, ulkomailla on usein 30-40 gigatavun raja, jonka ylittämisestä veloitetaan lisämaksua. Muista myös maksulliset palvelunumerot ja lisäpalvelut, jotka eivät sisälly peruspakettiin. Lisäksi valitettavasti puhelinlaskuun voi ilmestyä huijauksilla tilattuja lisäpalveluita tai tilauksia, joiden peruminen voi olla työlästä. Ole siis aina tarkkana ja lue sopimusehdot huolellisesti. Onneksi on olemassa yksinkertaisia keinoja, joilla voit varmistaa, että et maksa liittymästäsi liikaa. Näillä 3 vinkillä voit säästää merkittävästi vuosittain ja nauttia puhelinliittymäsi eduista ilman piilokuluja. Näin pidät huolen, että rahasi pysyvät omassa lompakossasi sen sijaan, että ne valuisivat operaattorin kassaan turhaan. Toivottavasti tämä video auttoi sinua ymmärtämään matkapuhelinliittymien monimutkaista maailmaa ja säästämään rahaa. Muista, että paras liittymä on se, joka vastaa parhaiten sinun tarpeitasi ja budjettiasi. Ja tämä video ystävillesi, jotta hekin voivat välttää turhat kulut. Kerro kommenteissa, mikä on sinun suosikkiliittymäsi ja miksi.